No niin, tervetuloa taas tänne tiistai-illan live-haastattelun pariin. Tosiaan joka tiistai-ilta on mielenkiintoisia aiheita eri kirjoista, kirjailijoista. Ja tulkaa aina mukaan seuraamaan. Ja näitä voi mielellään jakaa ystäville sitä haastattelua. Ja näistä on aina se tallenne myös tänne Passanpuksiin Facebook-sivulle. Ja mä oon tosiaan Anita Salo. Asun täällä Espanjassa, teen täältä käsin töitä. Terveisiä sinne Suomeen. Täällä on tosi kuuma. No nyt on ollut vähän viileämpää, että 33 astetta päivisin, mutta välillä semmoinen 42. Suomessa on ilmeisesti kans ollut aika lämmintä edelleen. Ja sitten kun tuutte sinne linjoille, niin kommentoikaa, että näkyykö se kuuluuko hyvin tämä tekniikka ja mistä päin katsotte lähetystä. Ja tänään meillä on tosiaan vieraana Anne Kauhanen Simonainen ja hänen aiheena on hänen kirjansa Vanhene rohkeasti. Tervetuloa Anne mukaan. Kiitos. Ihana kun pääsit meille tänne. Mukava olla tässä. Joo. Jos me lähdetään siitä liikkeelle, jos kerrot vähän ensin itsestäsi ja mitä sä teet ja missä päin olet ja sellaista. Joo. Ehkä mä aloitan tuosta ammatillisesta puolesta, että mä olen tietoasiantuntija ja kirjoittaja. Mulla on pitkä ura takana tietoalalta ja 3 vuotta sitten mä jäin eläkkeelle valtiovarainministeriön virasta. Mutta tällä hetkellä olen mukana tutkimus- ja kehittämishankkeissa neuvonantajana ja asiantuntijana. Kirjoitan koko ajan eri aiheista. Ja olen sitten myös aikuisten lasten äiti ja isoäiti. Ja tällä hetkellä kaikkein päällimmäisenä elämässä on muutto. Olemme muuttaneet Helsingistä Savonlinnaan monen vuosikymmenen, Helsingissä vietetyn vuosikymmenen jälkeen. Ja rakennamme sitten mun mieheni kanssa tässä uutta elämänvaihetta. Joo. Hienoa. Ollut varmaan kiireistä aikaa sitten tässä. No kyllä, kyllä. Muutto on aina aika hurja juttu. Joo, niinpä. Ja varsinkin sellainen, kun on pitkän aikaa asunut samassa paikassa ja samassa talossa. Joo, aivan. Iso elämänmuutos. Kyllä, kyllä. Joo. Ja myös tässä iässä iso elämänmuutos. Joo. Jos kerrot, onko sinulla se kirja siinä, haluaisitko sä näyttää sitä kanta? Joo, mä voisin näyttää sitä. Eli vanhene rohkeasti pääteema ja myös opas tällaisen hyvään vanhenemisen. Joo. Ja kenelle tämä kirja on suunnattu? Että onko se kaikille niin kuin, tai millaista? No siinä mielessä kaikille, että kaikki vanhenevat. Niin. Mutta ehkä niin kuin erityisesti sitten tietysti niille ihmisille, joita askarruttaa ikääntyminen, joko se oma ikääntyminen tai sitten jonkun lähiomaisen ikääntyminen. Miksei myös nuorille, jotka ovat huolestuneita isovanhempiensa vanhenemisesta. Tämä voi kiinnostaa hyvin, hyvin monia ja sitten myös tässä on aika vahva yhteiskunnallinen näkökulma, että myös päättäjille, joo, ammattilaisille. Sosiaali- ja terveysalan ammattilaisia, jotka työskentelevät ikäihmisten kanssa. Että tässä käsitellään vanhenemista niin aika laajalla spektrillä. Joo, tosi tärkeä aihe. Täällä on tullut muutama kommentti katsojilta, että Päivi on laittanut mukana. Näkyy ja kuuluu. Joo, ja kilpailussa mukana. Eli hyvä. Eli tosiaan meillä on, unohdin tuossa alussa mainitakin, että meillä on tosiaan aina arvonta näissä liveissä, eli tämän liven jälkeen illalla mä arvoin sitten kyseisen kirjan, eli katsojat, niin kommentoikaa sinne, jos haluat olla mukana tässä arvonnassa, nyt on hyvä tilaisuus voittaa tämä kirja Vanhene rohkeasti. Eli laittakaa niitä kommentteja, muuten me ei tiedetä, ketä siellä on mukana arvonnassa. Ja myös, jos teillä tulee nyt Annelle kysymyksiä tästä aiheesta, tästä kirjasta, niin laittakaa rohkeasti sinne, niin sitten tässä jossain kohtaa aina katsotaan niitä kysymyksiä ja muutenkin, jos teillä on jotain kommentteja, niin laittakaa. Ja tästä kirjasta, niin millaisia aiheita siinä käsitellään niin kuin muuten tarkemmin? Joo.
oikeastaan mä niin katselen sitä vanhenemista tässä löytöretkenä. Että tavallaan lähden siitä liikkeestä, vanheneminen voi olla shokki, eritasoinen shokki, ihmiselle se on myös kulttuurinen shokki, mutta sen pitäisi olla jotain muuta, että se on luonnollinen osa elämää. Ja käsittelen vanhenemisen ristiriitaa, sitä, mitä se vanheneminen oikein itse asiassa on, minkälaisia asioita siinä tulee eteen, vanhenemisen sanoja ja kieltä, minkä ikäisenä ihminen tuntee olevansa vanha. Vanheneminen on hyvin suhteellista. Joskus hyvinkin nuorena voi ajatella olevansa jo vanha 30-vuotiaana ja sitten myöhemmin vähän eri näkökulmasta sit katsoo, niin itse asiassa olikin hyvin nuori siinä vaiheessa. Vanheneminen on hyvin yksilöllistä, vanheneminen on hyvin moniulotteista ja niin tässä yksi, mikä tässä kirjassa on kyllä, mihin otan kantaa aika voimakkaasti, on että mielestäni nyt jo yli 100-vuotias Suomi kyllä hylkäsi vanhuksensa, ne iäkkäimmät ihmisensä, jotka tarvitsisivat eniten tukea. Mutta tässä kirjassa pyritään luomaan sieltä uutta vanhenemisen ja vanhuuden kuvaa, että se vanheneminen on prosessi, joka on pitkä ja monivaiheinen. Tässä on myös toisaalta sit tällaista, mä olen pyrkinyt tähän tuomaan aika paljon tällaisia käytännön kysymyksiä, asioita, mitä ihmisiä askarruttaa, kysymyksiä siitä oikeudesta päättää omista asioista, itsemääräämisoikeudesta ja työstä ja toimeentulosta, kuinka pärjätä sitten vanhempana, kun usein ne tulotkin pienenevät. Asumisen ja elämisen ratkaisut on hyvin tärkeitä, että niitä käsittelee paljonkin, myös apuvälineitä, terveyttä, toimintakykyä, mielentilaa. Ja myös sitten ihan tällaista niin ihmissuhteita ilonlähteille ja mitä ilonlähteitä taas niin elämässä on äärimmäisen tärkeitä. Ja myös sitten ihan sitä, että mitä viimeinen yllätys, mikä sitten ehkä vanhenemisen pelossa on usein takana myös kuoleman pelko, ja siitä pitäisi puhua, mutta siitä vaietaan, ja usein se piilotetaankin meidän yhteiskunnassa, se on näkyvissä, mennään takaovesta sitten, lähdetään pois. Mutta sitten ehkä semmoinen vahva teema on, että kuinka vaikuttaa siihen vanhenemiseen tässä yhteiskunnassa, että on tärkeää, että ikäihmiset itse tuovat näkemyksensä esille, että heitä kuunnellaan suoraan, ei päätetä heidän puolestaan. Tämän tyyppisiä teemoja aika laajasti eri näkökulmista pyrin valottaa vanhenemista, ja sehän on semmoinen monialainen asia myös, että siinä ei ole ketään yhtä asiantuntijaa, vaan koostuu niin kuin monista palasista, ja kokonaisuus on hyvä. Joo, tosi mielenkiintoista ja tärkeät asia varmasti kirjassa paljon. Pitikin kysyä siitä vielä, että ihmisillä on pelkoja vanhenemiseen liittyen, niin ilmeneekö se muuten niin kuin se kuoleman pelkona, mitä sulla on tullut siitä? Pelkoja on hyvin paljon ihmisille, ja ne lähtee ehkä ihan joskus hyvinkin varhain, ja tällaista ulkonäön muuttumisesta lähtien saattaa hyvinkin nuorena pelätä sitä, no nyt minä vanhenen ja mitä tässä tapahtuu. Ja sitten asteittain tietysti tulee pelkoa terveyden menetyksestä ja siitä, ettei pärjää, että tulee riippuvaiseksi sitten muista ihmisistä. Ja se on aika lailla sellainen voimia syövä asia, kun ihminen pelkää. Ja pidän kovasti tässä intialaisen kirjailijan Arundhati Roin lauseesta, jossain hänen kirjassaan se toistuu usein. Nyt kuva jähmetty. Kuuletko, Anne? Annella on varmasti jotain teknisiä haasteita tässä tällä hetkellä. Katsotaan, että saadaan hänet takaisin linjoille.
Näkyykö katsojille tämä? Voitteko te kommentoida, että kuuleeko te mua ja näettekö te mun kuvan? Mulla ainakin Anne ei nyt näy hyvin siellä. Joo. Täytyy hetkeksi keskeyttää, palaan ihan kohta, koitetaan saada Anne takaisin linjoille. Nähdään ihan hetken päästä. No niin, tervetuloa kaikille takaisin. Meillä oli tosiaan teknisiä haasteita Annen kanssa. Niin nyt päästiin onneksi takaisin linjoille vielä jatkamaan. Eli tämä on osa kaksi nyt tätä tämän illan kirjailijahaastattelua. Meillä on tosiaan Anne Kauhanen Simonainen haastattelussa ja aiheena hänen kirja Vanhene rohkeasti. Ja siihen jäätiin viimeksi, että puhuttiin siitä, että mitä pelkoja ihmisillä on vanhenemiseen liittyen ja miten ne ilmenee. Niin jos vielä käydään sitä uudelleen, kun sulla jäi kesken se sun kertominen siitä. Joo, pelkoja on hyvin paljon ja lähtien ihan siitä ulkonäön muutoksesta sitten terveyden menetyksen pelkoa, itsemääräämisoikeuden menetyksen pelkoa ja joutua riippuvaiseksi muista. Näitä on hyvin monenlaisia eri asteisia eri ikävaiheissa ja ne ilmenevät sitten usein myös sellaisena, että torjutaan, pyritään niin kuin torjumaan se vanheneminen tavalla yhteiskunnassa ja myös niin kuin yksilöinä unohtamaan, peittämään ikään kuin kosmetiikalla tavalla tai toisella ja niin korostamalla ehkä sitä niin kuin enemmän nuoruutta ja nuoruuden hienoutta ja sitä, kuinka pyrkii olla nuori jatkuvasti. Ja se, että se, koska ne pelko tavallaan niin kuin syö ihmisen voimia, niin olisi hyvin tärkeää niin kuin päästä tavallaan siitä irti. Ja mä pidän kovasti tuosta Arundhati Roin kirjailijan tällaista lauseesta hänen kirjassaan, että mitä tekisit, jos et pelkäisi niin paljon. Ja niin toivoisin, että ihmiset niin voisivat enemmän sitten ajatella niin, että mitä voisi tehdä, miten muuntaa tavallaan se pelko sitten sellaiseksi rohkeaksi elämäksi. Joo, se on muutenkin tärkeää joka asiassa oikeastaan. Niin, pelko on sellainen vähän lamaannuttava asia. Mutta siitä on hyvä puhua. Joo, niinpä. Mä katson vielä, kun täällä on tullut siihen meidän aikaisempaan liveen, mikä me aloitettiin siinä toisessa pätkässä, niin mä katson niitä kommentteja vielä. Täällä oli tullut muutama kommentti kilpailussa mukana. Sitten olisi upea voittaa tuo kirja. Aihe on ajankohtainen, sillä olen jo 52 vuotta. Olen laittanut Päivi. Sitten Auni Maariut on laittanut mukana, tärkeä aihe, kyllä. Mirja on kommentoinut, että tänään on viileetä. Mä kysyisin toisessa livessä, että onko siellä vielä lämmintä Suomessa. Ja sitten Riitta-Liisa on laittanut mukana arvonnassa, äärimmäisen tärkeää, että näistä asioista puhutaan ja kirjoitetaan. Ja asennemuutosta vanhuuteen kaipaa niin politiikassa kuin yleisestikin arvostusta. Joo, niin juuri. Siitä oli puhettakin tässä aikaisemmin. Joo, Seija Marit, kuuntelen myöhässä, ei haittaa. Joo, mukana. Hyvä. Ja tosiaan laittakaa sinne edelleen kommenttikenttään, jos haluatte osallistua tähän arvontaan, eli tämä ihana kirja, joku voittaa sitten tänä illalla sen ja ilmoitetaan sitten henkilökohtaisesti. Sitten laitetaan sinne tai tuonne kommentteihin myös, sit, kuka sen on voittanut. Eli nyt kommentoikaa sinne vielä, ketkä olette linjoilla, niin mä katson myös tästä ensimmäisen pätkän sitä, niin kuin osallistuneet, että yhdistetään tavallaan ne kaikki sitten siihen arvontaan. Mutta joo, kiitos kun olette kommentoinut sinne. Mutta käydään sitten vähän läpi sitä kirjan syntyprosessia ja vaiheita, että miten tämä kirja syntyi ja millaisia vaiheita siinä oli ja tuliko jotain semmoisia omia oivalluksia tai muita pahaa elämyksiä sit vielä siinä? Joo, oikeastaan niin kuin tämän kirjan tausta on siellä 15 vuoden takana jo, ja se liittyy siihen niin kuin omakohtaisiin kokemuksiin omien vanhempien
ikääntymisestä, äitini ikääntymisestä, hoidin hänen asioita, ja sitten oli myös lähiomaisten vanhemmat alkoivat ikääntyä, ja usein tuli sellainen, se on todella niin usein sellainen shokkivaihe, niin kuin yllätys, miten tässä näin käy, kun sitten toimintakykyinen ihminen sitten yhtäkkiä onkin niin kuin hyvin, hyvin avuton, ja miten siinä pitäisi toimia ja tuota, niin tuntui siltä, että nämä asiat nyt eivät mene ihan hyvin, eikä oikein niin kuin edes ymmärrä, mistä kaikesta tässä vanhenemisessa on kyse. Ja tuota, niin aloin sitten ihan systemaattisesti kerätä tietoa sitten tavallaan niin kuin sen ammatillisen taustan pohjalta tutkimustietoa, ja haastattelin sekä asiantuntijoita että sitten ihan ihmisiä, kuinka he kokevat vanhenemisen, ja selvittelin, tietysti ihan käytännössä joutuu selvittelemään, että miten erilaisia palveluja on saatavissa, ja kaikkia tällaisia käytännön asioita, ja aloin sitten koota niitä kirjaksia, että siitä näkökulmasta, että mitä itse olisin halunnut tietää jo niin kuin siinä vaiheessa, kun tuota, nämä prosessit tulivat hyvinkin tutuiksi. Mutta että silloinhan itse asiassa juuri vähän 10 vuotta sitten niin aika paljon tehtiin tutkimuksia aiheesta, ja se oli hyvin niin kuin sellainen kiinnostava prosessi. Se oli todella niin kuin mielenkiintoista tietoa myös niin kuin siitä vanhenemisen monista myönteisistä asioista, mitkä ei ole ihan tuttuja, ja sellaista niin kuin, kuinka pitäisi niin kuin olla paljon paremmin ymmärtää sitä ihmistä, ehkä jo niin kuin, ehkä tässä ihan peruskoulussa, mutta vähän oppia perusasteelta ihmisten, niin kuin, nähdä se niin kuin kokonaisuutena se ihmisen elämä. Ja tuota, niin tästä se ensimmäinen versio sitten silloin valmistui, mutta kun tässä meni sitten 10 vuotta väliin, niin itse asiassa niin huomasin sen, että ei se tieto oikeastaan niin ollut vaikuttanut, että päinvastoin, että on niin ajauduttu oikeasti ihan kriisiin niin tässä yhteiskunnassa. Ja se ehkä niin tuli myös siitä se, että tämä on todella niin vahvasti poliittinen kysymys, ja tuota, niin myös sellainen vaatii niin ihmisten todella niin kannanottoa ja rohkeutta sitten myös niin kaikilta ihmisiltä, että tällaisen muutokseen, mistä tuossa ei joku katsojakin mainitsi siitä, että tarvitaan todella suurin asenteellinen ja kulttuurinen muutos. Muuten ei asiat mene hyvin, että on nähty se myös näissä pitkissä sote-luottamien vaiheissa ja muualla, miten vaikeista asioista nyt on kyseessä. Joo, kiitos. Täällä on kivasti tullut taas katsoja linjoille. Onneksi löysitte tämän meidän toisen osan, kun oli tosiaan teknisiä haasteita tuossa aikaisemmin. Ja tuota, kiitos, siellä on myös, olette jakanut tätä haastattelua. Näitä pystyy tosiaan live-aikanakin jo jakamaan. Ja Sami on laittanut, että näkyy ja kuuluu tähän meidän uuteen pätkään. Hyvä. Ja Marketta on kysynyt vielä, että mikä antoi kimmokkeen kirjan kirjoittamiseen? Onko sinulla jotain lisättävää vielä? No, kyllä se oli ihan se omakohtaiset havainnot siitä, mitä tapahtui sitten ihan lähipiirissä, ja miten niin kuin vaikeaa se niin kuin siinä on jossain vaiheessa se ihmisten silloin, kun toimintakyky alkaa heiketä, ja miten avuttomia usein sitten on omaiset siitä, mitä pitäisi tehdä, ja ne palvelut ei sitten useinkaan toimi kovin hyvin, eikä sillä tavoin kuin sitten ikääntyvä ihminen sitten toivoisi, ja heitä huomasi, että heitä ei kuunnella, tai meitä ei kuunnella riittävästi. Joo. Se oli se alku, mutta sitten myös oli juuri tämän kirjan oli tämä niin kuin se, että asiat eivät ole edenneet, ja tässä niin ollaan todella niin kuin pahassa kriisissä ja tarvitaan muutosta. Joo. Yhteiskunnassa tapahtuu tämä, se on rakenteellinen kysymys myös, että tarvitaan muutosta monella tapaa kaikissa toimissa. Joo, ehdottomasti tarvitaan kyllä. Joo, ja katsojat, muistakaa, voitte tosiaan vielä osallistua arvontaan kommentoimaan sinne, tai jos on viime hetken kysymyksiä, tulee vielä mieleen, että ollaan aika loppupuolella nyt, mutta vielä ehditte laittamaan Annelle kysymyksiä sinne, jos haluatte. Ja millaista palautetta kirjasta on tullut? Oletko saanut tietoa, että mitä ihmiset on miettinyt? On
se, mitä mulle on tullut, on ollut hyvin myönteistä palautetta, että niin kuin erikoisesti on tullut siitä, että se on niin kuin kantaa ottavaa. Ja tuota, niin on ihmiset sanoneet kyllä, että he ovat lukeneet sen ja sitten palanneet sitten niihin asioihin myös sitten uudelleen. Aina joku asia siitä ajankohtaistuu sitten vähän myöhemmässäkin vaiheessa. Että se palaute on ollut positiivista. Ja että semmoinen muutos siihen 10 vuoden takaiseen vaiheeseen on se, että enää ei kysytä, että miksi pitäisi varautua vanhenemiseen. Silloin kysyttiin vähän sellaista kummastusta tai jotain aiheen käsittely herätti vielä vähän yli 10 vuotta sitten. Miksi tämmöinen kirja ja miksi sinä siitä kirjoit? Joo, mutta niin kuin sanottu, niin arvokas ja tärkeä aihe. Niin kuin ja sitä just puhuttiin aikaisemmin, että miten esimerkiksi sitä kuoleman pelkoa ja kaikkea sit ei niin kuin käsitellä ja muuta välttämättä. Joo. En näe nyt enempää kysymyksiä ainakaan tällä hetkellä, mutta olisiko sulla itsellä jotain lisättävää, mitä en ole huomannut kysyä, tai jotain muuta, mitä on tullut mieleen tässä vielä? Ehkä mä tuotte sellaista, mitä haluaisin, mikä tuossa kirjassakin aika lailla pääteema, että kannattaa ihmisten ikääntyä ja vanheta rohkeasti kaikesta huolimatta, että asiat ovat nyt niin kuin ovat ja ne ei ole helppoja, mutta että niin kuin kerätä rohkeutta, niin koitan kirjallani myös valaa sitä rohkeutta ja käsitellä tätä ikääntymistä uudella tavalla, uusista näkökulmista ja katsoa myös niin kuin tulevaisuuteen. Että kysehän myös sitten meidän lasten tulevaisuudesta ja lasten, että miten heidän sitten vanhenemisensa tapahtuu, millaista se sitten on. Niinpä, joo. Täällä on vielä tullut itse asiassa kysymys nyt. Auni Marjut on laittanut, pohjaako kirja tutkimuksiin tai kirjallisuuslähteisiin, haastatteluihin vai omakohtaisiin kokemuksiin? Sekä että kaikkiin näihin, että olen käyttänyt kyllä paljon tutkimuslähteitä ja sitten myös haastatellut asiantuntijoita, mutta siinä on myös sitten rinnalla se omakohtaiset havainnot ja kokemukset, mutta olen pyrkinyt hyödyntämään mahdollisimman paljon sitä tietoa, mitä on saatavilla, mutta nyt olen pystynyt sen tavallaan sen oman ammattitaustani kohtaan. Joo, kiitos. Se on varmasti tosi monipuolinen teos ja kannattaa lukea sitten se. Joo, ketkä ei ole vielä ehtinyt lukemaan, niin siinä on hyvä kirjavinkki taas kesällä, niin kesälukemista vaikka. Joo, ei ole enempää tullut nyt kysymyksiä, mutta kiitos tosi paljon, Anne, että pääsit mukaan ja päästiin vielä toiseen osaakin, vaikka meillä oli vähän haasteita, mutta saatiin jatkaa. Kiitoksia ja kiitos kärsivällisyydestä katsojille myös näiden verkkovaikeuksien vuoksi, tai mitä ne olivatkaan. Joo, jes, kiitos paljon ja kiitos munkin puolesta kaikille katsojille ja taas ensi tiistaina samaan aikaan, eli kello 18 jatketaan sitten taas eri aiheella ja mukavaa viikkoa kaikille. Moikka!